On sekin siellä vissiin jossain. Me ollaan vähän laskettu mäkeä pulkalla ja ärvit turhaa likaisen hanskan kanssa. Onpas täällä hyvä keli. Kyllä siellä on jään alla. Isoja. On isoja kaloja. Haukia ja lohia ja taimenia. Ajaako vene niiden päältä? Ajaako? No kyllä ne venettä oli. Veneet on niiden päältä. Sitten kesällä. Lasketaanko me stiikalla taas? Tässä menee hieno stiikareitti. Tässä on meidän hieno stiikareitti. Tulee tuolta kaukaa.